Tervetuloa meidän Jumalan palvelukseemme. Tänään on toinen paastoajan sunnuntai ja päivän teema on taisteleva usko. Tekstit ovat sivuilla 1418 ja 19 Ruotsin kirkon virsikirjassa. Tänään meidän kirkkovärtimme Ulla Jormalainen, Maila Lehtoniemi ja Marjatta Juvonen lukevat tekstejä ja esirukouksen. Päivän muusikko on Sören Ågren ja myös Malin Vaadman. Nyt kirkkokellot kutsuvat meitä rukoilemaan ja laulamaan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Syvyydestä minä huudan sinua, Herra. Herra, kuule minun ääneni. Tarkatkoot sinun korvasi rukoustani. Jos sinä, Herra, pidät mielessäsi synnit, Herra, kuka silloin kestää? Mutta sinun on armo. Sinä annat anteeksi, että me eläisimme sinun pelossasi. Minä odotan sinua, Herra, odotan sinua koko sielustani ja panen toivoni sinun sanasi. Minä odotan Herraa kuin vartijat aamua, hartaammin kuin vartijat aamua. Pane toivosi Herraan. Hänen armonsa on runsas. Hän voi sinut lunastaa. Hän lunastaa kansansa kaikista sen syneistä. Rukoilemme.
Jumala, sinä näet, että omat voimamme eivät riitä taistelussa syntiä ja paha vastaan. Autta meitä elämään lujina uskossa, vapahtajaamme, Jeesukseen Kristukseen. Varjele ruumiimme ja sielumme kaikesta pahasta. Kuule meitä, poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herraamme kautta. Aamen. Kuulkaamme vanhan testamentin lukukappale. Ensimmäinen Mooseksen kirjasta luku 32, jakeet 23-31. Samana yönä Jaakob otti mukaan molemmat vaimonsa, molemmat orjattarensa ja kaikki 11 poikaansa ja kulki Kahlamon kohdalta Jakobin yli. Saatettuaan heidät ensin vastarannalle hän käski kuljettaa yli myös kaiken omaisuutensa, vaan Jaakob itse jäi toiselle rannalle. Siellä muuan mies paini hänen kanssaan aamusarastukseen saakka. Kun mies huomasi, ettei päässyt voitolle, hän iski Jaakobia nivustaipeeseen niin, että Jaakobin lonkka nyrjähti hänen kampaillessaan miehen kanssa. Mies sanoi hänelle, päästäkää minut menemään, sillä päivä valkenee, mutta Jaakob sanoi, en päästä sinua, ellet siunaa minua. Mies kysyi häneltä, mikä sinun nimesi on? Hän vastasi, Jaakob. Silloin mies sanoi, sinua ei pidä enää sanoa Jaakobiksi, vaan Israeliksi. Sillä sinä olet kamppailut Jumalan ja ihmisten kanssa ja voittanut. Jaakob sanoi hänelle, sano sinäkin nimesi. Mutta mies vastasi, miksi sinun pitäisi tietää minun nimeni? Hän siunasi Jaakobin siellä. Jaakob antoi paikalle nimen Penuel. Hän sanoi, minä olen nähnyt Jumalan kasvoista kasvoihin, ja silti olen elossa. Aurinko nousi, ja hän katkoi matkaansa Penuelista eteenpäin, ontuen lonkkaansa. Tämä on Raamatun sana. Jumala, tee sanasi meille eläväksi. Jos luistun saisin jo myöhemmin.
Kuulkamme päivän epistola. Toinen korintolaiskirjeestä. Jumalan työtoveritemme, vetoamme teihin. Ottakaa Jumalan armo vastaan, niin kuin ettei se jää turhaksi. Hänhän sanoo, oikealla hetkellä olemme kuulleet sinua, pelastuksen päivänä olemme tuonut sinulle avun. Juuri nyt on oikea hetki, juuri nyt on pelastuksen päivä. Me emme anna kenellekään missään asiassa loukkaantumiseen aihetta, jotta palveluksvirkamme ei moitittaisi. Kaikessa me osoitamme olevamme Jumalan palvelijoita. Me kestämme sitkeästi vaikeudet, vaivat ja ahdistuksen, ruokkimisen, vankauden kanssa. Meillähän raatataan valvomista. Me paastotaan. Meille on puhdas, meillä on tie kärsivällisyyttä ja ystävällisyyttä. Meillä on pyhä henki, vilpitön rakkaus, totuus, sana ja Jumalan voima asennamme ovat vanhuskauden miekka ja kilpi. Meitä kunnioitetaan, halveksitaan, meitä palvellaan ja kiitetään. Meitä pidetään villitsijöinä, mutta me puhumme totta. Meitä kohdellaan tuntemattomina, mutta me olemme liiankin tunnettuja. Olemme lähes kuolemaa, lähellä kuolemaa, mutta silti elossa pahoinpiteettynä, mutta yhä hengillistä, murheellista, mutta aina iloisia. Olemme köyhiä, mutta teemme monia rikkaiksi. Meillä ei ole mitään muuta, mutta omistamme kaiken. Tämä on Raamatun sana. Jumala tekee sanasi meille eläväksi. Avatkaa sydämenne Jumalalle ja kuulkaa päivän pyhä evankeliumi. Näin kirjoittaa pyhä Matteus.
Lähtettyään Genesaretista Jeesus meni Tyroksen ja Sidonin seudulle. Siellä muuan kanaanilainen nainen, sen seudun asukas, tuli ja huusi: Herra, Daavidin poika, armahta minua. Paha henki vaivaa kauheasti tytörtäni. Mutta hän ei vastannut naiselle mitään. Opetuslapset tulivat Jeesuksen luo ja pyysivät: tee hänelle jotakin. Hän kulkee peressämme ja huuttaa. Mutta Jeesus vastasi: ei minua ole lähetetty muita kuin Israelin kansan kahtuneita lampaita varten. Silti nainen tuli lähemmäs, heitäytyi maahan Jeesuksen eteen ja sanoi: Herra, autta minua. Mutta Jeesus sanoi hänelle: ei ole oikein ottaa lapsilta leipää ja heittää koiraan penikoille. Ei ollenkaan, Herra, vastasi nainen, mutta saavathan koiratkin syödä isäntänsä pöydältä putoilleviä palasia. Silloin Jeesus sanoi hänelle: suuri on sinun uskosi, nainen. Tapahtukoon niin kuin tahtot. Siitä hetkestä tytär oli terve. Tämä on pyhä evankeliumi. Ylistys sinulle, Kristus. Oletko heistä yksi, joka taistelet elämässäsi ja uskossasi? Et ole yksin. Etkään pandemian aikana. Minua koskettaa tämä teema, taisteleva usko, joka saa minua miettimään, miten elämä on. Vanhassa testamentissa Jaakob tapaa miestä yksin yön keskellä, ja he painivat vartaloilla. He painivat, mutta paini on myös hengellinen ja sielullinen taistelu. Taistelun keskellä he keskustelevat ja Jaakob on vahva. Hän ei päästä miestä, vaan pyytää miestä saada siunausta. On merkillistä, että sama henkilö voi sekä vahingoittaa että tehdä hyväksi jollekulle. Jakobia iski mies nivustaipeeseen, kuitenkin Jakob pyytää siunaamaan. Jakob ymmärtää, että tämä tapahtuma muuttaa hänen elämäänsä. Sekä hyvät että pahat hommat muuttavat meidän elämämme. Jakob tapaa Jumalaa siinä kaikessa. Uskon, että elämässämme on näin. Jumala pysäyttää meitä tiellä tarttumaan meitä. Jumala ei päästä, vaan siunaa meidän teitämme. Sen jälkeen me muistamme, mitä on tapahtunut. Tässä vanhan testamentin kertomuksessa Jaakob ja painiva mies ovat yhtä vahvoja. Tapaamisessa Jumalan kanssa olemme tasa-arvoisia. Emme ole koskaan enemmän kuin Jumalaa, emmekään pienempiä kuin Jumala. Jumala on luonut meidät
niin kuin olemme. Jumala tapaa meitä niin kuin me olemme. Jumala, siunatkoon meitä joka taistelussa. Päivän evankeliumissa seurataan kananilainen nainen, joka taistelee uskossaan. Hän taistelee Jeesusta vastaan ja hän vakuuttaa Jeesukselle, että myös hänelle ja tyttärelleen täytyy tulla apua kananilaisina. Tyttärestä tuli terve. Jatkaa taistelua, koska Jumala kantaa meitä. Amen. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin. Astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuoleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän, kaikkivaltian oikealla puolella. Ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuoleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamiseen, ruumiin ylösnousimiseen ja iankaikkiseen elämään. Aamen. Rukoilemme päivän esirukouksen. Jumala, joka näet luomakuntasi ja tunnet meidän vointimme levottomina aikoina, armahda meitä. Tulemme luoksesi pyytäen apua, että jaksaisimme jatkaa ja kestää niin, että tauti ei leviäisi enemmän. Rukoilemme lähimmäistemme, rakkaittemme sekä meidän itsemme puolesta. Rukoilemme rohkeutta, viisautta ja johdatusta Ruotsin päätöksen tekijöille, hallitukselle, valtiopäiville ja eri viranomaisille. Jätämme yhteiskunnan päättäjät sinun käsisi. Rukoilemme selkeää ja selvää johdatusta, joka pyrkii yhteiseen hyvään. Jumala, me rukoilemme kunnan sekä alueen terveyden ja sairaanhoidossa työskentelevien puolesta. Rukoilemme kaikkien parhaaksi työskentelevien puolesta. Rukoilemme kaikkien puolesta, jotka ovat sairastuneet koronaan, sekä kaikkien puolesta, jotka pelkäävät sairastumista. Armahda kaikkia meitä. Pyydämme parantavaa rauhaasi, johon ei ymmärryksemme yllä. Anna meille voimaa tukea toisiamme ja opeta meitä auttamaan toisiamme tällä kotiseudulla. Rukoilemme koko maailmanlaajuisen kirkon, Ruotsin kirkon sekä kaikkien seurakuntien puolesta. Auta meitä palvelemaan sinua ja lähimmäisiämme. Anna meille luovuus ja tahto löytää uusia teitä, jotta voimme tukea ihmisiä täällä ja nyt. Anna pyhän hengen johdattaa meitä askel askeleelta kaikessa. Meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen nimen. Aamen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi,
tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta, voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Ottakaa vastaan Herran siunaus. Herra siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.